Tervetuloa ja hyvää huomenta webinaarin pariin aiheena agenttinen tekoäly ja agentit. Ja tuossa esittelen kohta vähän tarkemmin päivän seuraavan tunnin agendaa, mutta muutama ihan käytännön asia ensiksi. Eli siellä osallistujilla on Q&A-boksi, mihin voi laittaa kysymyksiä ja ymmärtääkseni ne ei suoraan mene sinällään kaikkien nähtäville, mutta sinne voi laittaa keskusteluaiheita, kysymyksiä, pohtimista, mietteitä. Ja otetaan kysymyksiä, jos jotain tosi akuuttia tulee tässä matkan varrella, mutta mä pyrin varaamaan myöskin aikaa tuohon loppuun niin, että olisi sitten kysymyksille ja haastoille hyvin aikaa. Lopussa myöskin ollaan erittäin otettuja, jos annatte palautetta webinaarista, ja sieltä löytyy QR-koodi lopusta, jolla sitten pystyy myöskin osallistumaan pienimuotoisen arvontaan työpajoista liittyen päivän aiheisiin. Mutta palataan niitä lopussa enemmän. Päivän aiheet, liiketoiminta ja agentit, ja tietysti päivän polttava aihe. Ajattelin lähestyä tätä nyt agenttisen tekoälyn pohjustuksella, mitä tässä itse nyt muutamien vuosien aikana havainnut aiheeseen liittyen. Pohjustetaan myöskin agentteja tätä kautta. Sitten tämmöinen termi kuin Frontier Firm, ja siinä pohjustuksena ja ehkä kulmana se, että millä tavalla me muutetaan meidän toimintatapaa, organisaatiotoimintatapaa tai johtamista nyt tässä agenttisessa tekoälyssä. Eli mennään koko ajan vähän konkreettisempaan suuntaan. Sen jälkeen katsotaan hiukan työvälineitä ja tiettyjä viitekehystä tähän, että miten me valmistaudutaan organisaationa siihen, että ollaan valmiita ottamaan tätä agenttista tekoälyä käyttöön ja sitä kautta myöskin agentteja. Miten me rakennetaan kestävälle kehitykselle, kestävälle polulle meidän agenttinen tekoäly. Sitten vähän konkretiaa siitä, että miten me organisaationa tunnistetaan ne oikeat kohteet, mihin meidän kannattaa lähteä, mihin ei kannata lähteä, vähän ehkä muutamia sudenkuoppia siellä, ja ennen kaikkea mitkä on ne tietyllä kysymykset, jotka me esitämme itsellemme agenttien ja agenttisen tekoälyn osalta. Viimeisenä agenttien hallintamallista muutama sana. Tästä meillä tulee erillinen webinaari vielä lähitulevaisuudessa, mutta katsotaan ihan lopussa vähän, että miksi agentit ja agenttinen AI tarvitsee hallintamallia ja ennen kaikkea niin, että miten me mahdollistetaan tämä uusi teknologia, eikä niin, että me hidastetaan. Tässä on päivän aiheet. Nopea esittäytyminen omalta osaltani ja muutamalla sanalla Sulavasta, eli Tommi Lehmusto on nimi ja roolina Head of AI Sulavalla nykypäivänä, ja oma tausta tosiaan Sulavalla on ollut vuodesta 2017 lähtien ja sitten aikaisemmin aika pitkä pätkä Microsoftilla, mutta nähnyt tätä IT-touhua tässä nyt sen reilun 25 vuotta ja nähnyt aika monta murrosta tässä matkan varrella ja nyt mitä tulee tähän tekoälyn tuoman murrokseen ja muutokseen, niin mä havaitsen, että se on samoja elementtejä niin kuin aikaisemminkin on ollut teknologisissa isoissa harppauksissa. Mä itse työskennellyt 90-luvun lopussa ja 2000-luvun alussa Unix-laitteiden kanssa enemmänkin HP:uksia ja Alphaa ja OpenVMS, ja aina sieltä nähtiin sitten pikkuhiljaa siihen, että miten siirryttiin sieltä pois Windows, Linux-maailmaan, miten siirryttiin yhtäkkiä pilveen ja sitten jossain vaiheessa, kun oli vähän covidia, niin tietyllä tavalla miten tämä niin kuin koko modernit työt ja etätyömuutos tarkoitti. Ja nyt me ollaan viimeisen 3 vuotta oltu tässä tekoälyn murroksessa ja huomaan, että ne yhtäläisyydet on siinä, että vaikka siellä on tosi paljon tekniikkaa, mitä on ihan hyvä ymmärtää, niin nämä muutokset liittyy aika lailla johtamiseen, ihmisiin, toimintakulttuureihin, toimintamalleihin ja paljon sitä aikaisempaa kokemusta pystyy myöskin
ammentaa tähän muutokseen, missä nyt ollaan. Ihan muutama sana Sulavasta, eli ne, ketkä ei meitä tunne, niin 15 vuotta tuli täyteen hetki sitten. Perustettu yhtiö keskittyi heti Microsoft-teknologiaan ja vielä Microsoft-pilveen silloin, kun ei oikeastaan Microsoft-pilveä vielä edes ollut olemassa. Me ollaan siitä lähtien tehty valtava määrä M365 liittyvää käyttöönottoa, jalkautusta, muutosjohtamista. Ja nyt Copilot-aikakaudella niin ollaan koulutettu melkoinen määrä Copilot-käyttäjiä, valtava määrä asiakashankkeita viimeisen 3 vuoden aikana, aina sieltä Copilot kautta tekoälystrategioista hallintamalleihin ja jalkautuksiin ja tosiaan muutosjohtamiseen. Ja vaikka puhutaan tekoälystä, vaikka puhutaan tänään tuosta agenttisesta AIsta, niin ei saada unohtaa sitä, että me tarvitaan niitä muita elementtejä, niitä muita kokonaisuuksia, missä Sulavakin toimii, eli tietoturvaa, modernia työtä ja eri alustapalveluita, Azurea, M365 ja mobiililaitehallintaa edelleen. Kaikki tukee kaikkia ja tätä kautta ei olla keskitytty nyt missään nimessä pelkästään tuohon tekoälyyn tai Copilottiin. Pakko kuitenkin hehkuttaa tässä nyt ehkä ihan niin kuin Suomen tasolla, eli me ollaan Sulavana palkittu Microsoftin toimesta useana vuonna sekä Suomessa että myöskin sitten ihan kansainvälisellä tasolla ja nyt sitten viime vuonna kirsikkana kakun päällä niin me voitettiin globaali Microsoft Copilot and Agent-sarja tuossa Microsoftin Partner of the Year kilpailussa ja tämä oli sinällään mielenkiintoinen, että me pienenä suomalaisena toimijana kilpailtiin 4,500 organisaation kanssa siitä palkinnosta ja siellä oli valtavia globaaleja korporaatioita mukana tämä ehkä kertoo siitä, että me ollaan lähestytty tekoälyä ja Copilotia aika käytännönläheisesti ja myöskin niin kuin aika holistisesti. Ei ajatella pelkkää Copilotia yhtenä ratkaisuna tai yhtenä ominaisuutena, vaan ajatellaan, että tekoäly on paljon muutakin ja siihen liittyy paljon, mitä me voidaan auttaa asiakasta ja mitä asiakkaiden ylipäänsä pitää tekoälyyn liittyen pohtia ja suunnitella. Mutta tämä oli tämmöinen lyhyt pohjustus ja jos lähdetään katsoa tätä nyt varsinaista aihetta, niin sen sijaan, että mä puhun yksittäisistä tekoälyagenteista, jota tässäkin nyt tänään liipastaan, mutta mielellään itse puhun enemmän tämmöisestä agenttinen AI, agentic AI-terminologiasta ja se ehkä enemmän korostaa sitä, että kyseessä on totta kai niiden yksittäisten agenttien ja yksittäisten teknologioiden ja ratkaisujen lisäksi, niin siinä on ehkä enemmänkin kyse tämmöisestä toimintamallista, että miten me lähestytään tätä agenttikuviota ja puhutaan paljon nykypäivänä digitaalisesta työvoimasta. Mä palaan tuohon aiheeseen vielä lopussa tarkemmin. Mutta agenttinen AI, tietysti tämä on nyt se hypesana tämän vuoden aikana räjähtänyt käsiin, viime vuoden aikana räjähtänyt käsiin ja varmasti se kaikkein kiinnostavin tässä tekoälyn kentässä organisaatioille tämän ehkä ensimmäisen aallon, generatiivisen tekoälyn aallon lisäksi. Kuten sanoit, niin agenttinen AI, mä yritin katsoa virallisia määritelmiä, mutta niitä ei oikein löytynyt, mutta agenttinen AI tarkoittaa siis sitä, että niiden staattisten palveluiden, mihin me ollaan nyt totuttu viimeiset pari vuotta, eri palvelut, chattipohjaiset keskustelu, AI-työkalut, kuten Copilot ja vastaavat, niin nyt agenttisella AIlla ja agenteilla me tarkoitetaan ratkaisuja, jotka oikeasti nyt ehkä sen sisällön hakemisen ja vastausten lisäksi pystyy myöskin toimimaan jopa itsenäisesti. Pystytään rakentamaan ne niin, että siellä on työnkulkua, automaatiota, jopa tietyllä tavalla itsenäistä päätöksentekoa
sekä myöskin yhteistyötä muiden agenttien tai ihmisten kanssa. Ja nyt se, että pystytään toimimaan itsenäisesti, niin tätäkin tulen tänään vielä sivuamaan. Eli me tarvitaan edelleen ihmisiä, me tarvitaan edelleen sitä porukkaa, joka johtaa näitä agentteja. Agentit kuitenkin toimii meidän luomien määrityksien ja turva-aitojen ja muiden asetusten perusteella. No, nyt jos ajatellaan sitten sitä, että mitä se agenttinen AI ja miltä se näyttäytyy niin kuin organisaatiolle, niin itse olen aina sanonut, että tosi moni asia tässä generatiivisessa tekoälyssä ja nyt sitten agenteissa, niin ei pelkästään ole tekniikkaa tai teknologiaa ja ei agenttinen AI ole nyt semmoinen luonnollinen kehitysaskel nyt tähän pitääkseen kaikki kiinnostuneena tekoälyyn, vaan se on enemmänkin toimintamallimuutos. Ja nyt jos mietitään organisaatiota, niin näkisin, että tämä agenttinen AI ja sen niin kuin, se filosofia ja ajatusmaailma siellä taustalla on paljon muuta kuin puhtaasti teknologiaa ja sen uusia ratkaisuja. No, te olette varmaan kuullut ja nähnyt erilaisia lukuja kyllästymiseen saakka AI-agenteista ja agenttisesta tekoälystä ja kuinka tärkeää se on. Tässä on itse asiassa viime vuoden alussa oli jo Deloitten tekemä tutkimus siitä, että haastatellut yritykset ja organisaation johto, niin nämä kaksi vasemman puolesta olevaa kiinnostuksen kohteena tuleville investoinneille tulevien vuosien aikana, niin siellä on agenttinen AI, siellä on multi-agentti-ympäristöt, on niitä, johon organisaatiot tällä hetkellä satsaa ja investoi ja tätä kautta myöskin sitten yrittää saada hyötyjä itselleen tekoälystä. Mutta se, mitä Microsoft on sanonut, niin heidän viimeisten tutkimusten mukaan sekä Work Trend Indexit että myöskin tämmöinen Agent Readiness tutkimus, minkä he teki, niin kertoo totta kai, että johtajat, valtaosa suhtautuu positiivisesti tekoälyyn. Olikohan 68% organisaatioista hyödyntää jo melko laajasti tekoälyä, mutta 46% sanoo, että me käytetään nyt jo tekoälyä, mutta ennen kaikkea agentteja. Ja tässä ehkä huomioitavaa on vielä se, että me hyödynnetään niitä agentteja automatisointiin, mutta ennen kaikkea ihan täydelliseen prosessien tai työkulkujen automatisointiin. No se, kuinka paljon tulee agentteja, ehkä vähän triviaalia, mutta tämä on selkeästi se, mihin organisaatioiden tulee nyt kiinnittää huomiota ja luoda sitä omaa strategiaa sille agenttiselle tekoälylle ja sille ajatukselle, että miten me hyödynnämme tekoälyä tulevaisuudessa. Ja mä haluan tässä vaiheessa sanoa, että monet näistä, mitä me puhutaan ja käydään asiakkaiden kanssa läpi tai kun katsoo, mitä Microsoft ja muut isot toimijat ajattelee, ja tänään puhutaan tuosta Frontier Firm-mallista, niin siellä on hyvin paljon sellaista, johon esimerkiksi suomalainen tai eurooppalainen organisaatio niin epärealistista lähteä niin kuin kokonaisuudessaan mukaan tai jotenkin tavoitella sitä kaikkea, mitä tässä sanotaan agenttisesta tekoälystä. Tärkeintä on ehkä löytää ne omat polut, omat strategiat ja ennen kaikkea niin, että se on linjassa sen toiminnan tavoitteiden, toiminnan strategian kanssa, koska viimeinen, mitä me halutaan, on se, että tekoäly tai agenttinen tekoäly nyt jotenkin muodostuu semmoiseksi irralliseksi saarekkeeksi tai erilliseksi siitä varsinaisesta toiminnasta ja toiminnan strategiasta. Tässä oli, minkä halusin nostaa, oli se, että tutkimuksen mukaan, eli sekä Microsoftin että myöskin IDC-tutkimuksen mukaan kertoo, että valtaosa, melkein kaikki johtajista uskoo, että agentit on tärkeitä juttuja ja ne integroidaan toimintaan ja toiminnan prosesseihin. Mutta samalla ainoastaan 1/5 organisaatiosta on jonkunnäköinen selkeä suunnitelma siitä, että miten se käytännössä tehdään
Eli ehkä löydöksenä tässä, että me vähän niin kuin kaikki tiedetään, että jotain pitää tehdä, mutta aika harva loppupeleissä tietää jo, että miten se konkreettisesti on. Ja nyt tietysti maailma muuttuu niin kovaa vauhtia eteenpäin, että harva tietää, ja sen takia tässä nyt ollaan matkalla ja auttamassa myöskin organisaatioita suunnitelmien tekemisessä. Mutta jos mennään tuosta agenttisesta AI:sta nyt sitten tietyllä tavalla siihen niin kuin konkreettiseen sisältöön, mitä liittyy niihin agentteihin, ja ehkä semmoinen lyhyt kertaus siitä, että mitä ylipäätänsä ovat AI-agentit. Nyt me ollaan viimeisen 2,5 vuotta, 3 vuotta alettu pikkuhiljaa saamaan sitä perinteisempää ehkä niin kuin sitä perustaa siitä generatiivisesta tekoälystä. Me ollaan käytetty ehkä vapaa-ajalla alusta lähtien erilaisia chattibotteja ja Copilottia sitten työelämässä, ja se on ollut hyvä ja edelleen on hyvä sen henkilökohtaisen tuottavuuden parantamisessa, kun me ollaan opittu käyttää Copilottia, siitä on tullut osa sitä meidän työpäivää ja työarkea, ja nyt ainakin itse heti melkein alusta lähtien mietin sitä, että mikä on se seuraava taso nyt hyödyistä, mitä organisaatiot saa tekoälystä, mitä se tarkoittaa nyt sen yksilön tai yksittäisen työntekijän tuottavuuden parantumisen ulkopuolella, eli miten me vaikka osasto, tiimi tai toimintayksikön tasolla saadaan hyötyä, ja aika nopeasti alettiin puhumaan erilaisista liitännöistä ja sitä kautta hyvin luontaisesti myöskin sitten agenteista, joka on tämä vakiintunut termi. Ja ajatuksena on se, että meillä on hyvin monipuolisesti erilaisia tekoälyagentteja, mahdollisuus rakentaa aina sieltä yksinkertaisesta, vaikka esimerkiksi Copilot chatin Agent Builder -työvälineellä rakennetaan yksinkertaista ja vähän hakupohjasta agenttia, joka tekee jotain tiettyä toimintaa meidän määritysten perusteella ja hakee vaikka jostain tietystä paikasta tiedot, tekee sille jotain, analysoi, tuottaa esimerkiksi sitten vaikka raporttia tai jotain sisältöä. Ja vähän kompleksisemmat agentit liittyy siihen, että me aletaan automatisoimaan, me aletaan ottaa mukaan työkuormia, eli aika usein jonkunnäköisiä kokonaisia tai osaprosesseja pystytään lähteä automatisoimaan, ja silloin agentit alkaa tekemään myöskin enemmän tämmöistä itsenäistä toimenpidettä, mutta edelleen kaikissa näissä se, että ihminen on kuitenkin tietyllä tavalla vastuussa siitä, ja meidän määritysten mukaan agentit käyttäytyy. Mä palaan tähän vielä ihan lopuksi vähän tarkemmin. No nyt tuo edistynyt puoli, eli oikea puoli, on sitten kaikkea maan ja taivaan välillä, eli aletaan siirtymään vaiheeseen, jossa meillä on agentteja. Meillä on paljon agentteja organisaatiossa, jotka tekevät jotain tiettyä asiaa, mutta on sisäänrakennettuna myöskin autonomisuutta, itsenäistä päätöksentekoa jopa, ja myöskin oppimista ja esimerkiksi vaikka avun pyytämistä toisilta agenteilta tai myöskin vaikka yhteistyötä sitten agenttien ja ihmisten kanssa, ja hyvinkin monimuotoista ja kompleksisia prosessien automatisointia ja työkuormien ja työkulkujen automatisointia. Mutta tämä on valtava kenttä kokonaisuudessaan, ja se mitä nyt oikeasti tällä hetkellä tehdään ja ehkä tähän kun agenttiseen tekoälyyn ollaan lähdetty, niin myös itse näen niin, että mitä me yritetään ratkaista tällä hetkellä, niin tänä päivänä me sovelletaan nyt olemassa olevaa teknologiaa johonkin olemassa olevaan ongelmaan, ja mitä me yritetään tehdä, niin me yritetään optimoida olemassa olevia prosesseja. Ja tätähän me ollaan tehty tietysti niin kuin vuosikymmeniä, yritetään kehittää sitä nykyistä olemassa olevaa haastekenttää olemassa olevalla teknologialla. Ja jos tätä pohtii nyt vaikka
niin käyttäjä- tai organisaation näkökulmasta, niin nyt kun me lähdetään rakentamaan agentteja ja niitä kyvykkyyksiä nyt tietyllä tavalla henkilökohtaiseen tuottavuuteen tai sitten tiimi, osasto, toimintakohtaiseen hyötyyn, niin me aletaan käyttää uutta teknologiaa, eli nyt generatiivista tekoälyä, mutta agentteja myös niin olemassa oleviin ongelmiin. Eli yritetään kehittää sitä olemassa olevaa tehtäväkenttää uudella teknologialla. Ja nyt ehkä se kaikkein kiinnostavin on se, että miten me organisaatiotasolla aletaan hyödyntämään näitä agenttista tekoälyagentteja, niin ne liittyy nyt liiketoiminnan tai toiminnan prosesseihin ja niin, että me aletaan ei ainoastaan kehittämään sitä olemassa olevaa ja sitä kautta tehdä tämmöistä inkrementaalista kehitystä. Me haluttaisiin lähteä nyt soveltamaan ihan uutta teknologiaa täysin uusiin mahdollisuuksiin. Eli tässä ehkä nyt ajatuksena totta kai kehitetään olemassa olevaa, mutta katse ehkä vielä enemmän siellä tulevaisuudessa, että miten me lähdetään organisaationa luomaan jotain ihan uutta nyt täysin uudella teknologialla. Mä en lähde tätä agentin rakennetta sen enempään käymään läpi teknisellä tasolla. Ajatuksena on se, että nyt sen perinteisen, mihin me ollaan jo totuttu, mä käytän sanaa perinteinen, koska muutaman vuoden vanhat ratkaisut on jo sitä perinteistä, eli sitä, että meillä on se tietyllä tavalla ne perustavat mallit, kielimallit, ratkaisut, mitä me käytetään siellä pohjalla, ja sen lisäksi meillä on agentilla erilaisia tehtäviä, ominaisuuksia, kyvykkyyksiä, on se sieltä niin kuin suunnittelusta tai itseoppimisesta aina esimerkiksi tiettyihin toimenpiteisiin tai työnkulkuihin ja siihen osaamiseen, sisältöön, lähteisiin liittyvät jutut. Me tarvitaan jonkunnäköistä orkestrointikerrosta siihen ja myöskin sitten tuolla ylimpänä käyttäjäkerrosta tai käyttöliittymäkerrosta, mikä nyt ei agenteilla välttämättä ole enää niin pakollista, koska meillä on nyt ja tulevaisuudessa varmasti paljon agentteja, jotka toimii taustalla niin, että me ei välttämättä huomatakaan, meillä ei ole välttämättä mitään käyttöliittymää, mitä me hyödynnetään, vaan siellä on agentteja, jotka toimii taustalla. Tässä on hyvin karkea ylätason kuva siitä, että mitä tyypillisesti agentti pitää sisällään, mitkä ne kyvykkyydet ja kerrokset siellä on. No nopeasti, jos me katsotaan ja peilataan vähän tuttuun Microsoftiin ja mitä Microsoftin agenttisen tekoälyn ekosysteemi näyttää, niin hyvin ehkä tietyllä tavalla tyypillinen lähestyminen, kuten muillakin, että meillä on niitä ensimmäisen Microsoftin omia agentteja, eli sieltä kun me avataan nykypäivänä Copilotia, niin sieltä löytyy valmiiksi rakennettuja agentteja, jotka on, mä itse näkisin, että tietynlainen porttiteoria ajatus tässä, että meitä ollaan tutustutettu ensimmäisen vaiheen agentteihin. Ne on joko niitä, mitä me tehdään itse Copilotissa, Copilot Studiossa esimerkiksi, mutta tässä tapauksessa Microsoftin omia agentteja, me ollaan vähän lähdetty tutustumaan siihen, että mitä agentit oikeasti ovat, ja tätä kautta myöskin ehkä saatu ajatusta siitä, että mitä se voisi tulevaisuudessa olla. On paljon erilaisten kumppaneiden, erilaisten sovellustoimittajien agentteja, jotka tekevät jotain toimintoa ja hyödyntävät sitten sitä liiketoimintasovellusta, joka siellä taustalla tai lähteenä on. Mutta sitten meillä on se valtava määrä erilaisia räätälöityjä agentteja nyt juuri oman organisaation, oman prosessien tai toiminnan tarpeisiin. Ja nyt ehkä tässä se runsauden pula aiheuttaakin juuri sen pulman, että miten me lähdetään liikkeelle mahdollisimman tehokkaasti niin, että me saadaan vaikuttavuutta
me ei olla ikuisessa pilotti kautta pokki-limpossa ja saadaan oikeasti aika nopeasti niitä hyötyjä tekoälystä irti ja miten me tunnistetaan niitä käyttötapauksia, missä meidän oikeasti kannattaisi suunnitella agentteja tai agenttista tekoälyä. Ja tässä ehkä viimeisenä liittyen Microsoftiin, en muuten puhu tänään sen enempää ratkaisuista, mutta sieltä yksinkertaisesta agentista aina sinne monimutkaiseen edistyneisiin agentteihin, niin ehkä työvälineinä aika tuttuja jo varmastikin monelle, että miten me rakennetaan tai otetaan käyttöön agentteja, niin aina sieltä loppukäyttäjä, kevyt agentti, Copilot komposta siihen hiukan monimutkaisuutta, hiukan automaatiota, työnkulkuja sisältävään agenttiin, joka rakennetaan Copilot Studiolla, aina sinne monimutkaiseen kompleksiseen työnkulkuihin ja prosesseihin räätälöityjä ratkaisuja, niin silloin saatetaan käyttää Copilot Studiota edelleen, mutta Azure-puolelle, Azure AI Foundry ja sitä kautta maailma, joka edustaa nyt sitten tätä Pro-codea, niin kaikkea tältä väliltä ja työvälineinä tosiaan kalvolla olevat Microsoftin työvälineet. Tähän pitää ehkä sanoa vielä nyt, mietitään agenttista tekoälyä ja sitä kun pohditaan, että mitkä on ne meidän teknologian valinnat nyt tulevaisuudelle, niin itse näen, että tässä on tietyllä tavalla semmoista alusta, taistelua, tämmöisiä niin kuin platformisotaa käynnissä ja varmastikin se, joka sen niin kuin agenttialustan organisaatiossa voittaa, niin se on se, jolla edetään. Eli totta kai täällä on moni toimittajaympäristöä ja Microsoft ei missään nimessä edusta ihan kaikkea, mitä agenteilla pystyy tekemään, mutta toimii erittäin varteenotettavana platformina nyt koko agenttitekemiselle organisaatiossa. Aina lähtien siitä, että meillä on Microsoft-ympäristöä esimerkiksi M365-puolella Copilotit, meillä on hallinnat, meillä on tietoturvat, niin silloin voisi sanoa, että se hyöty tulee siitä, että hyödynnetään myöskin Microsoftin platformia tähän agentteihin ja agenttiseen tekemiseen. Tuossa oli pohjustusta vähän agentteihin ja agenttiseen tekoälyyn. Ja nyt mä ajattelin, että käyn läpi tältä ehkä enemmän tämmöistä niin kuin filosofisempaa puolta siitä, että miten nyt me lähestytään tätä agenttista tekoälyä ja miten me saadaan siitä organisaationa hyötyä ja mihin me voidaan esimerkiksi vaikka mallintaa itseämme, meidän organisaatiota versus muihin ja minkälaisia määrityksiä siellä on. Ja tässä hyvänä esimerkkinä on, ja pahoittelut tässä muutaman seuraavan kalvon aikana on englanninkielisiä termejä, jota mä en ole keksinyt suomentaa, niin silloin mä oon jättänyt ne englanniksi, mutta puhutaan Frontier Firm mallista, jonka Microsoft esitteli tuossa taannoin. Ja ajatuksena on se, että meillä on tämmöisiä edelläkävijä organisaatioita, jotka edustaa tiettyjä määreitä nyt tässä tekoälyn aikakaudella. Ja ajatuksena tässä on se, että Microsoft on tehnyt tutkimusta ja Harvardin kanssa yhdessä on tietyllä päätellyt siitä, että tietyt ominaisuudet organisaatioissa, jotka kuvastaa sitä, että tekoäly ei ole vain yksittäinen projekti tai se ei ole yksittäinen ominaisuus, vaan että me rakennettaisiin sitä koko toimintaa ja kaikkia meidän tulevaisuuden prosesseja tekoäly ensin ajatuksella, tai ehkä termi, jota käytettiin vähän aikaa sitten vielä, oli niin kuin natiivi tai AI-natiivi organisaatio. Ja tässä se ehkä ajatus on se, että tekoäly ja nyt sitten tämä tietysti agenttinen tekoäly on itse asiassa toimintamalli, jota organisaatio noudattaa. Ja se, että AI ja eri kyvykkyydet koskettaa oikeastaan kaikkia, mitä me teemme toimintana, prosesseina,
niin liittyy tämmöiseen AI ensin ajatteluun. Ja tässä on esimerkiksi semmoinen heitto, mikä on tullut tässä Frontier Firm-ajattelussa on se, että meillä on niin kuin armeija, agenttinen AI, ja ne agentit itse asiassa tekee asiat, mutta edelleen ihminen johtaa ja ihminen vastaa. Ja tämä kombinaatio on ehkä semmoinen määritelmä tai määrä, mikä noiden Frontier Firm edelläkävijäorganisaatioiden ajatuksia kuvaa. Se, että tähän liittyy teknologiaa, tähän liittyy niitä yksittäisiä ratkaisuja tai platformeja, mutta ennen kaikkea se on ajatus semmoisesta uuden organisaation johtamistavasta ja suunnitella tulevaisuutta. Kuten sanoin äsken, oma mielipide on se, että kokonaisuudessaan vaikka suomalaisen tai pohjoismaisen eurooppalaisen organisaation lähteä tähän täysillä mukaan olla 100% tämmöinen edelläkävijä organisaatio AI:n osalta, niin on ehkä epärealistista, kallista ja me tiedetään, että tällä hetkellä ehkä taloudellinen tilanne on se, että välttämättä valtavia määriä ylimääräistä investointirahaa ei löydy, niin ehkä se ajatus siitä, että mentäisiin 100% täysiä tähän on epärealistista, mutta täällä on paljon hyviä elementtejä, mitä meidän ehkä kannattaisi ottaa käyttöön tai ajatukseen. No, tässä on pohjaa ehkä myöskin ihan niin kuin tutkimusmielessä sekä Microsoftin että IDC:n tutkimuksista, ja näitä nyt on tietysti helppo heittää ja sanoa, että kuinka paljon hyötyjä saadaan enemmän kuin versus muut. Mutta yksi mikä mielenkiintoinen on tietysti se, että me halutaan tekoälystä hyötyä, me halutaan investoinnin takaisinmaksua, me halutaan hyötyä, ei pelkästään mitään kustannussäästöä, mutta yhtä lailla työn laadun parantumista, stressin vähentymistä, merkitykselliseen duuniin keskittymistä ja niin edelleen ja niin edelleen. Mutta mielenkiintoista oli se, että nämä haastatellut yhtiöt on todistetusti kertoneet, että heillä on valtava etulyöntiasema siinä, että he pystyvät ottaa enemmän duunia vastaan, enemmän kapasiteettia, kun me hyödynnetään laajasti agentteja, jotka tekee sitä manuaalista toistuvaa duunia siellä taustalla. Ja tätä kautta tietysti se, että mitä hyötyjä siitä saadaan, niin aina organisaatiokohtaista, mutta paljon me puhutaan kustannussäästöistä, ajansäästöistä, missä tietysti ihan puhtaasti tuottavuuden kasvulla tai ajansäästöllä niin on ehkä vähän semmoinen huono klangi, koska se ei saa missään nimessä tarkoittaa sitä, että meillä on mahdollisuus irtisanoa ihmisiä, vaan meillä on paljon muita hyötynäkökulmia, mitä me tuosta tekoälystä saadaan, ja nyt sitten tämän myöskin niin kuin agenttien avulla niin päästään ihan uusiin ulottuvuuksiin siinä, että pistetään tekoäly tekemään sitä manuaalista toistettavaa duunia, ja me keskitymme sitten siihen enemmän arvoa tuottavaan. No, miten tähän ollaan päästy, ja tässä on hyvin tietysti tämmöinen niin kuin, yksiselitteinen, yksinkertainen muutosmatka, mutta me ollaan tultu nyt viimeisen 3 vuotta siihen pisteeseen, että meillä on työntekijä, ihminen, ja meillä on aika hyvin nyt jo muodostunut tavaksi ja päivittäiseksi työvälineeksi se, että meillä on erilaisia tekoälyavustajia siellä, jotka auttaa mun työssä, ajansäästössä, laadun parantumisessa, ja silloin me tehdään työtä kahdestaan, mutta edelleen se on hyvin tämmöinen tyypillinen chatti-työväline, joka tekee mulle jotain kehotteiden pohjalta. Ja nyt se seuraava askel, missä me ollaan tällä hetkellä selkeästi oltu jo hetki, on se, että mä olen itse pystynyt rakentamaan tai ottaa käyttöön erilaisia agentteja sieltä meidän ympäristöstä, jotka auttaa mua tai meidän tiimiä tai meidän osastoa jossain tietyssä tehtävässä tai työnkulussa. Ja me aletaan nyt puhumaan jo
tietyllä tavalla tiimeistä tai digitaalisista työntekijöistä. Ja nyt Microsoftin näkemys, mikä aika monet muutkin kertoo lähitulevaisuudesta, on se, että me päästään vaiheeseen, jossa meillä on valtava määrä digitaalisia työntekijöitä, eli agentteja. Ja nyt kun sanon digitaalinen työntekijä, niin pitäisi lähestyä asiaa juuri niin, että ne agentit ovat kuten työntekijät, ja tähän liittyy samankaltaisia elementtejä, mitä liittyy meidän ihmisiin ja työntekijöihin, aina lähtien monitoroinnista, mittaroinnista, sisäänajosta, kouluttamisesta, hyvinvoinnista, ehkä ei välttämättä niinkään agentit ollakseen väsymättömiä suorittajia, mutta hyvin paljon ajatusmaailmaa siihen, että lähestytään agentteja samalla tavalla kuin me työntekijöitä. Ja tässä ehkä on se tärkein pihvi, että me ihmiset ollaan ne kuitenkin, jotka ovat määritelleet ne agentit, toimintamallit, prosessit, työnkulut ja kaikki muu siihen liittyen, ja agentti tekee näiden pohjalta sen oman tehtävänsä. Mä oon aina pitänyt Microsoftin tavasta lähestyä periaatteessa teknologiaa kuin teknologiaa tämmöisellä 4 ulottuvuudella, ja tyypillisesti siihen on aina liittynyt omat työntekijät, asiakkaat, prosessit ja prosessien optimointi ja sitten jonkunnäköinen innovointi, uuden kehittäminen. Ja nyt yhtä lailla tässä, jos me ajatellaan, että meidän organisaatio lähtee pohtimaan tämmöistä Frontier Firm-mallia ja mitkä ovat ne tietyllä tavalla elementit siellä, niin tässä nämä 4 kohtaa edelleen pätee. Eli pienellä muutoksilla äskeiseen liittyen, niin meillä on elementtejä, mitkä liittyy meidän omiin työntekijöihin. Ja me varmistetaan, että meidän työntekijöillä on oikeat työvälineet käyttää. On ne sitten tämmöisiä AI-avustajia tai sitten agentteja, niin meillä on ne, jotka nyt sitten mahdollistaa sen henkilökohtaisen tuottavuuden ja paremman työntekijäkokemuksen. Agentit totta kai nykypäivänä myöskin koskettaa paljon asiakaskokemusta, eli miten me vaikka omille asiakkaillemme pystytään tarjoamaan parempaa kokemusta tekoälyn, agenttien ja agenttisen AI:n avulla. Prosessit, eli nykypäivän prosessien optimointi tai uusien prosessien luominen nyt sitten agenttisessa tekoälyssä, niin millä tavalla me ajatellaan tätä nyt Frontier Firm-mallin mukaisesti, niin kuten totesin, että tekoäly ensin tai AI-natiivi tyyppisesti suunnitellaan meidän nykyiset ja tulevat prosessit siten, että hyödynnämme mahdollisimman laajasti ja tietyllä jokaisessa, mitä teemme, on se tekoäly mukana. Kun uusien innovointi tai ylipäätänsä se, että meillä on nopeampi innovointi ja innovaatiosykli, me päästään nopeammin siitä pilotoinnista ratkaisujen skaalautumiseen ja sitä kautta saada sitä arvoa ja hyötyä. Ja tässä ajatuksena on se, että kun me lähdetään rakentamaan mallia, sitä omaa toimintamallia, niin yhtä lailla kuten aikaisemminkin, niin se innovaatio on jatkuvaa, nopeaa, ei ainoastaan yksittäisiä projekteja tai yksittäinen hanke, vaan se innovointi mahdollistetaan nyt sitten myöskin agenttisen AI:n ja agenttien osalta nopeammaksi ja tehokkaammaksi. Ja näitä 4 ulottuvuutta, kun katsoo ja miettii, että miten vaikka meidän organisaatio pystyisi tähän, mitkä ovat ne meidän prioriteetit, mihin me halutaan kiinnittää huomioon nyt ja sitten tulevaisuudessa, niin noin 4 mallia on, tai 4 osa-aluetta on erittäin hyvä lähtökohta, joka oikeastaan kattaa kaikki ne kohteet. No, tässä on nyt pari esimerkkiä. Mä en löytänyt hyviä suomennoksia, enkä keksinyt, niin tähän Microsoftin malliin liittyy se, että meillä on 4 kokonaisuutta, 4 kohdetta. Meillä on
tiettyjä periaatteita, mitkä liittyy tähän Frontier Firm-ajatteluun, eli miten olla edelläkävijä, niin tämä osittain liittyy meidän henkilöstön, työntekijöiden ja niin kuin ihmisen ja AI:n yhteistyöhön, mutta ennen kaikkea niin, että kun me lähdettäisiin rakentamaan sitä agenttista tekoälyä meidän organisaatioon, niin jotta se ei olisi irrallinen, jotta se ei olisi niin kuin loputon pilotti- tai pokkikokeilu, vaan että se oikeasti olisi heti alusta saakka niissä toiminnoissa tai niissä prosesseissa, joissa me työskennellään, jossa me tällä hetkellä tehdään manuaalista työtä tai ylipäätään se, että missä meillä on ihmisiä mukana, niin otetaan agentit ja se agenttinen AI siihen rajapintaan mukaan. En voi korostaa liikaa sitä, että me ihmiset kuitenkin päätetään se, että miten se agentti käyttäytyy, miksi se käyttäytyy, mitkä on lopputulokset, jotta ei mennä dystopian puolelle, mutta se, että me vältetään sitä kautta riskejä, kun me pystytään itse päättämään ja olla koko ajan siinä päätöksenteossa ja loopissa mukana. Tällainen kansalaiskehittäminen, tuossa on tuo Democratic Innovation-puoli, niin ajatuksena se, että me ollaan nyt päästy ehkä vähän tähän kansalaiskehittäminen malliin mukaan siten, että meillä on ainakin työkaluja pohtia sitä, mitä me voisin rakentaa agentteja. Mulla on ainakin kevyt agenteille mahdollisuus rakentaa ja mulla on tarjottu työkalut sitä kautta. Ja toi Agent Boss on erikoinen termi kanssa, minkä Microsoft on tähän tietyllä tavalla viitekehykseen tuonut mukaan. Ja tarkoittaa sitä, että meillä on paljon tulevaisuudessa henkilöitä, jotka johtaa laumaa agentteja. Ei välttämättä enää henkilötiimejä, vaan meillä onkin työrooli, jossa me ollaan satojen agenttien esihenkilöitä ja siihen liittyy tiettyjä elementtejä, niin me ollaan tietyllä kaikki mahdollistettu siihen rooliin. No, AI ei lähtökohtaisestikaan ole eikä pitäisi olla IT-hanke puhtaasti. IT mahdollistaa sen tarjoisen kyvykkyyden, mutta se lähtee sieltä koko organisaatiosta ja toiminnosta. Ja nyt sitten myöskin tässä agenttisessa tekoälyssä tämä korostuu entisestään, eli lähdetään sieltä organisaation eri toiminnoista ja IT mahdollistaa sen toimivuuden ja esimerkiksi vaikka tietoturvat ja tietosuojat. No mä puhun vielä lopussa tuosta hallintamallista lisää, mutta ehkä ajatuksena tässä, että nyt se tietyllä se uusi malli, miten organisaatio pystyy johtamaan agenttista tekoälyä, niin pyhän kolminaisuuteen edelleen, ehkä vähän eri sanoilla ja vähän lisättynä. Me puhutaan ihmisistä, me puhutaan prosesseista, me puhutaan teknologiasta. Edelleen kaikki nämä pätevät ja nyt sitten ehkä tähän voisi laittaa keskelle nyt sitten nämä niin kuin, älykkäät agentit tai agenttinen tekoäly ja tietyllä tavalla tässä se niin kuin uusi operatiivinen malli sitten tukee toimintaa ja tulevaisuutta. Mä hyppään seuraavaan, eli tuossa oli ajatusmaailmaa ehkä siihen, että miten me voitaisiin lähestyä agenttista tekoälyä tällä niin kuin toimintamallin ja organisaation niin kuin tavoitteiden näkökulmasta, minkälaisia asioita siellä on, jotta me voidaan ottaa vaikka elementtejä tämmöisestä edelläkävijyysajattelusta. Ja nyt nopeasti ajattelin vielä, että käydään läpi vähän tämmöistä tietyllä tavalla valmiusmallia tai ajattelua siitä, että miten me ollaan organisaationa valmiita ottamaan agentteja käyttöön, miten me ollaan valmiita ylipäätänsä agenttiseen tekoälyyn, koska sekään ei ole puhtaasti teknologiaa ja puhtaasti vaikka tietoturvaa, tietosuojaa, osaamista, vaan se on taas jälleen kerran holistinen lähestyminen siihen, että otetaanko me kaikki kohdat huomioon. Ja tässä on tosi hyvä viitekehys, mitä itse tykkään käyttää, koska tässä otetaan huomioon siihen, että miten organisaatio on valmis, minkälainen se tiekartta agenttiseen tekoälyyn on. Eli puhutaan tuosta
Microsoftin Agent Readiness Frameworkista. Mä lähden käymään tässä sitä läpi. Tästä löytyy paljon julkista tietoa ja mielellään myöskin me autetaan totta kai, voidaan ottaa työpajoja suunnitelmaan siitä, että mitä tähän kokonaisuuteen kuuluu. Mutta ajatuksena on se, että lähdetään sieltä mallinnuksesta, että mihin me oikeasti käytetään agentteja, miksi me käytämme tekoälyä, missä me käytämme, mitkä on ne toiminnan prosessit tai toiminnot tai liiketoiminnan yksiköt, missä me käytetään agentteja tai missä me voitaisiin käyttää agentteja, mitkä on ne teknologia-alueet, mitkä on se meidän organisaation valmius osaamisen osalta ja mitä liittyy esimerkiksi hallintaan, hallintamalleihin, tietoturvaan, vaatimusten mukaisuuteen. Niin nämä on ne elementit, 5 elementtiä käytännössä tässä viitekehyksessä, joita meidän kannattaa tarkastella. Ja tämän alla on paljon yksittäisiä komponentteja, mihin meidän tulee jollain tavalla pohtia sitä sisältöä. Mitkä on ne strategiat liittyen agentteihin, mitkä on ne työkuormat, mikä on se visio, mitä me käytetään, mihin me käytetään ja miksi. Ja ennen kaikkea niin, että me varmistetaan nyt kaikki tärkeät kokonaisuudet, kuten tieto, data, prosessit ja tekniset arkkitehtuurit, mutta myöskin sitä niin kuin ihmispuolta ja osaamista. Eli tämä malli on hyvä, tästä löytyy tosi paljon materiaalia ja mitä kannattaa tarkastella. Ja mä laitoin nämä eri 5 pilaria tuohon, en ajatellut, että käydään nyt niitä kaikkia läpi, mutta laitetaan, koska tämä tallenne tulee jakoon teille ja myöskin tämä materiaali, niin tuosta saatte vähän kiinni, että mitä siinä Agent Readiness viitekehyksessä otetaan kantaa. Ja meillä on tietyt kokonaisuudet, mitkä liittyy näihin 5 elementtiin, minkälaisiin kysymyksiin ne vastaa, ja pystytään sitten myöskin organisaationa päättämään, että nämä on prioriteettilistalla kärjessä tai nämä meillä on jo voimassa, ja tietyllä todennetaan ja dokumentoidaan se, että me ollaan valmiita ottaa agenttista tekoälyä käyttöön. Tästä löytyy tosiaan ihan julkiset materiaalit, erittäin hyvää Microsoftin toimesta, hyvinkin konkreettisesti elementtejä, mutta kuten sanoin, niin totta kai me autetaan mielellään ja käydään sitä keskustelua ihan hyvinkin vaikka lähtötasolta tai sitten aina syvempiin työpajoihin ja toimituksiin. Tarkoituksena tässä on se, että meillä olisi kestävällä polulla se meidän agenttinen tekeminen. Me ymmärretään meidän valmiudet, me ymmärretään missä me ollaan tällä hetkellä, mihin meidän kannattaa kiinnittää huomioon. Ja se kantava ajatus kuitenkin tässä, kuten kaikessa teknologiassa, on se, että miten me saadaan mahdollisimman paljon siitä hyötyä irti ja miten me mitikoidaan riskit, mitkä tähän AI:hin, agenttisen AI:hin liittyy. No, muutama havainto siitä, että nyt jos me lähdetään pohtimaan sitä, että me ollaan tunnistettu meidän organisaation valmius agenttiseen tekoälyyn ja agenteille ja ollaan ymmärretty sitä teknologista alustaa siellä ja tehty suunnitelmaa, mutta sitten miten me oikeasti tunnistetaan niitä oikeita kohteita agenteille tai agenttiselle tekoälylle. Ja tässähän nyt on tietysti hyvin monta erilaista lähestymistä. Mä ajattelen, että lähestyn asiaa hyvinkin niin kuin suoraviivaisesti ja ehkä pohjautuen nyt sitten omiin kokemuksiin ja näkemyksiin, mitä eri asiakkaiden kanssa ollaan tehty. Ja tämä on aika tämmöinen, voisi sanoa, että ei tyypillinen skenaario, mutta ehkä tämmöinen tyypillinen riski, mikä liittyy tekoälyyn ylipäätänsä. Ja nyt kun me ollaan eletty tämmöisessä hypemaailmassa viimeiset vuodet ja yritetty oikeasti miettiä, että mihin tämä AI soveltuu meille, meidän organisaatioon ja meidän tavoitteisiin, niin valitettavasti edelleen tehdään ja on tehty paljonkin juuri sitä, että nyt me aletaan ottamaan AI:ta käyttöön ja me käynnistetään joku AI-projekti tai tässä tapauksessa joku agenttiprojekti, mutta me käynnistetään ehkä vähän jotenkin itsearvoisesti sen agentin tai AI:n takia ja meillä ei ole välttämättä mitään selkeää
niin kuin haastetta tai ongelmaa, mitä me yritetään ratkaista, vaan me käynnistetään jonkunnäköinen AI-projekti, koska niin pitää tehdä. Tämä on ehkä vähän kärjistettyä, mutta näitä tapahtuu. Ja sen jälkeen me projektissa tehdään jotain hienoa ja moni juttu AI:ssa ja näissä agenteissa on aika vaikuttavia, uusia asioita ja pystytään helposti generoimaan jotain uutta, mutta jos ei se muuta mitään, jos ei se oikeasti ratkaise mitään ongelmaa, niin sitä kautta me saadaan aika vähän hyötyä, aletaan ehkä vähän kyseenalaistaa sitä ja yhtäkkiä kaikki hautautuu hiljaisesti ja se mitä tämä on tapahtunut tai on tehnyt jo tässä viimeisten vuosien aikana on se, että semmoinen skeptisyys tai ehkä ajatus siitä, että tekoälystä ei ole mitään hyötyä tai nyt agenteista ei ole mitään hyötyä, niin leviää ja laajenee sitä kautta, että me ei olla oikeasti pystytty ratkaistamaan mitään. Tämä on tietysti hyvin inhimillistä ja tätä tehdään nyt ei ainoastaan AI:n osalta, vaan tässä on ehkä syvempää problematiikkaa siihen niin kuin projekteihin ja kehityshankkeisiin. Ja jos nyt jotain konkreettista ajatellaan ja mietitään, että meille tulee ideoita tai meille tulee kehitysajatuksia, mitä meidän pitäisi lähteä tekemään, niin 3 helppoa kysymystä esimerkiksi, jota pitää vähän asettaa ja osoittaa itselleen ja liittyy siihen, että missä meillä on tällä hetkellä ne kaikkein suurimmat mahdollisuudet tai tässä tapauksessa missä ne kaikkein aikaa vievimmät tai hitaimmat tai manuaalisimmat hankkeet tai prosessit tai toiminnot ovat. Pystytäänkö me se prosessi tai työvaihe tai joku toiminto jakamaan selkeisiin osiin? Pystytäänkö me ymmärtämään, mistä se koostuu? Ja sitä kautta ehkä se viimeisin kaikkein tärkein kysymys on se, että mitä jos me pystyttäisiin tekemään se paremmin, niin pystytäänkö me tunnistamaan jonkunnäköinen mitattava hyöty, mitattava tulos siitä. Ja tämähän tämmöisen niin kuin hyötyajattelun näkökulmasta on se kaikkein tärkein. Jos me ei pystytä saamaan jonkunnäköistä numeraalista arvoa, jos me tehdään asiaa paremmin, mitä se tuottaisi, niin meidän ei kannata lähteä sitä tekemään. Eli ajatellaan ehkä asiaa sieltä hyötyjen näkökulmasta. Ja nyt mä en puhu pelkästään siis euroista tai tunneista tai vastaavista, mutta mitä ikinä se hyöty onkaan, niin sille pitää kuitenkin saada jonkunnäköinen luku, ja jos emme sitä pystytä tunnistamaan, niin meidän ei ehkä kannata vielä aloittaa. No nyt jos mietitään agentteja ja agenttista tekoälyä, niin varmaan kaikkein helpoin, ja nyt mitä Microsoft tuossa Frontier Firm tutkimuksessa ainakin osoitti, että siellä on tietyt suosituimmat kohteet, mistä meillä on helppo lähteä liikenteeseen. Tyypillisesti ne liittyy jollain tasolla eri asiakaspalveluihin tai HRM-prosesseihin tai taloushallinto, myynti, IT hyvänä esimerkkinä. Siellä on ne ensimmäiset tyypillisimmät kohteet, jotka meidän ainakin kannattaisi katsoa läpi ja tätä kautta tunnistaa todennäköisesti sieltä semmoisia universaaleja ensimmäisiä kohteita. Haaste tässä on se, mikä tuli tuosta Agent Readiness Frameworkin myötä, minkä Microsoft totesi. Näin ei liity nyt välttämättä suomalaisiin organisaatioihin, eli tämä oli globaali luku, oli se, että ainoastaan vähän reilu 20% organisaatioista on dokumentoinut edes ne kriittiset prosessit niin hyvin, että me pystyttäisiin ottaa agentteja tai se pystyisi operoimaan niissä. Ja tämä nyt ehkä myöskin siihen, että me ei tehdä turhaa duunia tai oteta agentteja käyttöön, jos ne ei pysty toimimaan, niin meidän täytyy ehkä myöskin tehdä vähän kotiläksyjä vielä paremmin kuntoon. Mulla on 3 tämmöistä kohdetta, miten itse ajattelin siitä, että jos me halutaan olla edelläkävijä organisaatio, me halutaan hyödyntää agentteja, niin mitkä on ne 3 toimintoa. Kuten äsken mainitsin jo, että tunnistettaisiin ne tehtävät tai työvaiheet, prosessit, joissa on tiettyjä elementtejä. Manuaalista duunia paljon, erilaisia päätöksentekopisteitä on niin kuin hyvin kaavamaisesti. Meillä on lukuisia eri järjestelmiä, tai se, että meillä on iso toistuvuuden määrä, me tehdään paljon samaa asiaa. Ja tässä on sellaiset elementit, mitkä on niin kuin hyvä lähtökohta siihen, että missä voisi olla tekemistä agenteilla. No ensimmäiset 7 funktiota tai toimintoa äsken jo mainitsinkin, ja sitten
ajatuksena on se, että me ei lähdettäisi tekemään loputonta pilotointia tai pokkia, vaan me otettaisiin hyvinkin tavoitteellisesti vaikka tämmöinen 90 päivän malli, jossa valitaan yksi tuotanto valmis tai tuotantoon liittyvä prosessi. Me tehdään yksi agentti sinne, me testataan sen yhden tiimin kanssa ja sen jälkeen, jos se toimii, jos se tuottaa sen hyödyn, mikä me ollaan alussa määritelty, niin sitten me skaalataan se. Ja hyvinkin nopeasti tämän 90 päivän aikana, jos me ei näissä vaiheissa onnistuta, me ei pystytä löytämään hyötyä, meillä on niin kuin monimutkaisuus ja rakentamisen kompleksisuus kasvaa, tai se, että me ei edes tunnisteta, mitä me yritetään saavuttaa, niin pysäytetään se roskiin ja seuraava. Eli vältetään se semmoinen pilottilimbo ja pokkilimbo, niin että me saataisiin mahdollisimman nopeasti sitä niin kuin vaikuttavuutta. Viimeiseksi parilla minuutilla, kuten sanoin, tästä tulee erillinen webinaari, eli puhutaan agenttien hallintamallista, vielä tarkemmin ehkä tuosta Microsoftin uudesta Agent 365 sateenvarjosta, mutta ajatuksena on se, että kuten tekoälyä, kuten kaikkia meidän toimintoja, niin meillä jonkunnäköinen hallintamalli on pakollista. Nyt AI:n myötä niin vaatimustenmukaisuus, tietoturvat, hallintamallit ei ole enää mitään semmoisia optionaalisia, vaan ne on pakollisia. Ja meidän tarvitsee ehkä lähestyä tätä agenttia nyt, kuten meidän työntekijät, eli sanoinkin tuossa jo, että ne on meidän digitaalisia työntekijöitä, jolle tarvitaan luoda identiteetti, pääsyhallinta, valvonta ja mittarointi, auditointi, kaikki nämä. Me tiedetään, mitä me saavutetaan, jos emme tehdä hallintamallia tai hallita. Meillä tulee tämmöisiä varjo-AI-ratkaisuja, varjo-agenttiratkaisuja, ja riskit on aika eri luokkaa kuin esimerkiksi vaikka Copilotin peruskäytöllä. Meillä on agentteja, jotka tekee jo autonomista työtä ja työn kulkuja, ja pienikin virhe voi eskaloitua aika nopeaksi, koska agentit on myöskin väsymättömiä ja ne ei pysähdy, ne hakkaa päätä seinään niin kauan kuin tekemistä riittää ja vähän senkin jälkeen, niin riskit on tietysti nyt aika paljon suuremmat kuin se, että me käytetään vaikka Copilotin chattia, niin erittäin tärkeä. Tällainen viimeinen tuosta kokonaisuudesta hallinta ja hallintamalli, niin ehkä semmoisena perusajatuksena on se, että käytetään sitä ratkaisua tai käytetään sitä infraa noiden agenttien hallintaan, mitä me käytetään nyt meidän työntekijöiden hallintaan IT-mielessä aina sieltä identiteetistä tietoturvaan ja pääsyn oikeuksiin, niin tästä tulee jatkossa sitten webinaaria, lisää materiaalia myöskin tuosta Agent 365 kokonaisuudesta. Hyvä. Tässä viimeinen aihe, eli yhteenvedon paikka, ja tosiaan tuossa on QR-koodi, ja tosiaan arvostetaan palautetta ja jatkokysymyksiä, ja tosiaan ajatuksena tuossa myöskin sekä tämän niin kuin palautteen lisäksi niin on se, että me järjestetään tämmöinen pienimuotoinen arvonta osallistujien kesken siitä, että parilla eri vaihtoehdolla työpajaa ja pohditaan joko esimerkiksi tämän Agent Readiness-mallin mukaisesti sitä organisaation valmiutta tai sitten vaikka tähän hallintamalliin ja Agent 365 työkaluihin liittyvää työpajaa, niin jättäkää yhteydenottopyyntö tai laittakaa palaute, niin sitä kautta kaikki osallistujat tai osallistuneiden kesken arvotaan työpajaa. Vielä viimeisenä mainintana Hyvät, pahat ja rumat tapahtuma 21.5. Helsingissä. Hyviä asiakaskeissejä ja Hyvät, pahat ja rumat sarja on jatkunut jo vuosia ja aina semmoinen hyvä kevään tapahtuma siitä, että mitä tapahtuu Microsoft maailmassa. Siellä on paljon asiakaskeissejä ja esimerkkejä
Tuossa on vielä koulutuksen tai webinaarin osallistujien kesken niin koulutusetu, hinta, etukuponki tuolla koodilla, ja nämä löytyy totta kai siitä esityksestä, mikä laitetaan teille jakoon webinaarin jälkeen. Vielä viimeinen buffi tulevista webinaareista. Antti Kontiainen pitää Global Studio-webinaaria, ja minä ja Patrik Aalto puhutaan lisää noista agenttien hallintamalleista, niin tapahtumat on joko rekisteröinti käynnissä tai sitten avautuu pian. Kello on minuutti yli 10. Erittäin paljon kiitoksia. Paljon asiaa meni hyvin tiukille. Kiitos osallistumisesta. Oikein hyvää loppuviikkoa ja olemme yhteydessä.